kertaa annettu tällaisen kansalliselle vähemmistölle oma ääni, vaan annettu heille mahdollisuus kertoa itse oma tarinansa, juuri niin kuin he itse haluavat ja sellaisiin painotuksiin, jotka he haluavat nostaa esiin. Toimin aivan toisella tavalla, kun yleensä vähemmistöt toimivat. En lähde valittamaan, että kuinka romat näkevät nälkää, tai kuinka köyhiä tai kurjia he ovat. Koska niin on tehty satoja vuosia ja mikään ei ole muuttunut. Nyt Kansallismuseo ja Suomi on Euroopassa minun näkemykseni mukaan ottanut ensimmäisen askeleen todelliseen yhdenvertaisuuteen. Selviämistä. Ja sitä kautta tämän yhden naisen historia on myös romanien selviytymishistoria. Tämä näyttely on romanien itsensä tekemä, joka seikan toivon lisäävän uteliaisuutta ja myöskin kunnioitusta sekä meidän valtaväestön piirissä, mutta myöskin vahvistavan romanien omaa itsetuntoa. So that's why it is not far from us.